Nyt radalla täällä hiekkalaatikossa Tamma Vermerosa ja ratsastajana on Kaisa Pulkkinen. Ja arvostelu hevoselle kesäillan valssi tästä askelajekokeesta. Hevosen käännystä sanotaan, että vapain ohjin rento ja siinä hyvä eteenpäin pyrkimys. Keskikäynti lyhyttä ja aavistuksen jännittynyt 7 pistettä. Hevosen ravi, tahdikas perusravi, hyvä rytmi ja elastinen liike 7,5 pistettä. Laukassa hyvä rytmi, liike melko pyöreä, hyvä tasapaino ja kantavuus 8 pistettä. Lupaava kouluhevosen alku, tulevaisuutta varten hevonen tarvitsee lisää voimaa ja kantavuutta. Esiintyi hyvällä energialla ja on nöyrä. 7,75 pistettä. Nyt siis hiekkalaatikossa Tamma Vermerosa. Sen isä on Hermeli, emä Raidan Vilma, emän isä Vispok. Hevosen on kasvattanut Heidi ja Mika Lepistö ja hevosen omistaa Heidi Lepistö ja sen esittää meille tänään Kaisa Pulkkinen. Valmistautua voi Ruuna Kuningas Jätkä ja Minna Lehtonen. Sieltä saapuu jo Tosi Roomea areenalle. Ja tulossa tänään vaiheessa Kei. Tosi Roomea vuonna 2000 syysselyn toreksi, jonka isä on tosiaan AT tällä elämänsä tuore. Kasvattaja Tosi Roomea Eeva Arvola ja omistaja Heidi Salon tuotteiden vuokraaja Markus Mäkelä. Tosi Roomea on ratkaisemassa kirjattu luokkaa on nostettu vuonna 2016 kilpailuluonten perusteella. Tässä todetaan, että Tosi Roomea on herkä energien sikiö, joka perittää hyvää luonnetta, neljokasta rajaa ja erinomaista työmoraalia. Jälkeläisiä Tosi Roomealla on 11. Hallituksena